vaikeuksia, mutta sitten kuitenkin sen verran painettaisiin hieman pehmeä. Temperamentti, eli se vilkkaus, mielen vilkkaus ja toimintakyky yhdessä, kuinka nopeasti se ottaa kantaa. Se on semmoinen vähän virkamiesmäinen tytteri, että se ensin miettii ja sitten tekee ja kerkeä harkitakin, että onko tämä kannattavaa vai toimintaa vai ei. Ihan järkevä toiminta suhteutettuna +2 suhteellisen ihmisiä. Hermorakenne. Miten se rasittuu tässä testin aikana hermostollisesti, kun sille laitetaan taakkaa lisää kaiken aikaa selän päälle. Kyllä se jää hieman rauhattomaksi +1. Se rasittuu, mutta se selviää, että sillä on kuitenkin arjen kestävät. Sitten sen taisteluhalu, eli sen moottori, miten se mitä se käyttää, nauttiiko se lihaksin ja leikkojen käytöstä ja voiman näytöstä tällä meidän radalla, niin se jää pieneksi. Se on sille ei ole tekomoottorin käytössä. Sitten puolustushalu, kuinka se puolustaa pienintä mahdollista laumaansa, niin se sitten ajaa itseänsä. Terävyys, tuossa seinässä piilosta. Se on pieni, ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, niin sitä kauhistusta, minkälaisia ihmiset voivat olla. Ei onneksi arjessa ole ihmisiä. +1. Ja toimintakyky, koiran rohkeus. Tällä radalla erikoiskokeena on kelkka ja pimeä huone. Sillä on rohkeutta, mutta se on pienesti se pienillä tehoilla ja pienesti päästellen. -1. Sitten kun tämä kaavake pisteyttää nämä, täältä löytyy pluspisteitä 83 ja sitten kun me joudutaan rokottamaan tuosta taisteluhalun pienuudesta ja sitten tuosta toimintakyvystä ja haluttomuudesta puolustaa. Sieltä tulee 26 miinuspistettä ja lopuksi jää 57. Ja teillä on oikeus uusia testi vähintään vuoden kuluttua ja ennen sitä 7 ikävuotta. Sillä aikavälillä puoli vuotta täytyy mennä aikaa väliin. Hyvä, kiitos.